have landed at Helsinki-Vantaa Airport. Please keep your seatbelts fastened until the sign has been switched off. And please be careful when opening the overhead lockers as items may fall out. We hope this flight was a pleasant one. Thank you and welcome again. Hyvät matkustajat, olemme laskeutuneet Helsinki-Vantaan lentokentälle. Pyydämme teitä vielä istumaan paikoillaan. Ne istuivat kiinnitettyinä, kunnes merkkivalo on sammutettu ja kone on täysin pysähtynyt. Olette varovaisia avatessanne matkatavaran ylölukku, ettei tavaroita pääse putoamaan. Toivomme, että matkanne sujui miellyttävästi. Kiitos ja tervetuloa uudelleen.